Remotein käyntiongelmaa tässä kovasti ihmetellyt ja otin sitten kaasuttimen irti loppujen lopuksi. Ja tässä puhdistellessani tätä niin huomasin, että täällähän onkin putki tuosta kohtaa poikki. Ja tää on nimenomaan tonne viranjakajalle ennakon säätöön menevä alipaine putki. Ja tuosta kun se vuotaa, niin kyllähän se nyt aiheuttaa käyntihäiriöä. Alipainesäätö ei toimi. Se on tehnyt koko ajan sitä, että tietyllä kierroksella ei tahdo oikein toimia. Mä en tiedä sitten, onko se just se vaihe, kun alipainesäätö muuttuu keskipakoissäätöiseksi, mutta ehkä ne teknisistä tiedosta löytyisi. Täytyisi tietää se kierroslukukin, mutta toi nyt on ihan selvä merkki, että tuo nyt aiheuttaa ainakin ongelmia. Mä nyt otan tästä tämän kannen vielä irti. Katon, että sisällä on kaikki kunnossa. Mutta toi pitäisi saada nyt jollain tavalla kursittua kasaan. Mä en vielä tiedä, millä mä se saisin. Kyllähän se joku konsti löytyy, mutta se, että onko toi nyt sitten jossain vaiheessa sitten suurentunut toi, kun ei tää nyt kuitenkaan ihan pienestä liiku. Mutta miksi toi on halki ja kuinka kauan toi on ollut? Sehän voi olla hyvinkin pitkään, mutta että jos se on nyt vähän liikahtanut, se on tietysti toi rako sitten suurentunut, niin. Ja tämä käynti ei ole tässä koskaan ollut oikein täydellinen, että se on aina ollut semmoinen vähän, ei ole saanut niin kuin seosruuvilla. Nimenomaan tällä seosruuvilla ei ole saanut säädettyä. Tuntuu, että siellä on mitään vaikutusta. Tämä on sitten tämä toinen seosruuvi, sillä oli vaikutusta, mutta tätä puolta ei niin kuin tällä puolella ei ollut mitään merkitystä. Joo, täytyypä nyt avata tää vielä ja tää kansi ja toivottavasti toi tiivistänyt ei sitten hajoa. Voi olla, että tässä hommataan kaasutin kokonaan uusi ehkä, en tiedä, kun en tiedä hintaakaan yhtään, mutta koitetaan nyt saada tää toimivaksi ainakin. Kesälomaa alkaa olla vähissä. Ensi viikon maanantaina töihin. Niin, loma on vähissä, mutta remontit ei. Tuossa Honda luovutti yhden jäsenensä. Se pitäisi jossain vaiheessa vaihtaa uusi sinne. Mutta sitten Plymouthia tuossa nyt on laitellut ja siellä se kun ei tykkäänyt käydä. Sen kaasuttimen irrotin ja puunasin puhtaaksi ja se tuluvii edelleen vielä. Se on kaikenlaista ihmeistä vikaa siinä kaasuttimessa, mutta me käytiin nyt hakemassa osia siihen ja taas löytyi hyllystä suoraan. On kyllä hieno homma, kun saa tolleen melkein nopeammin osat kuin käyttöautoihin. Ei tarvitse odotella viikkokaupalla. Pöytä on tuolla täys. Tehdään puunata.
Mutta tota, tosiaan niin plymouttiin lämpömittarin antura, sitten kaasuttimeen toi korjaussarja. Vaimo osti mulle asennuspaidankin, gulfin. No, siinähän sitten se pistettävä asennuksena aika päälle, jos se remppakin onnistuisi paremmin. Mutta nyt täytyisi ruveta jo ottaa se kaasutin irti uudestaan ja vaihtaa kaikki tiivisteet. Ja se tosiaan tulvi. Tulvi, tota noin, niin, eikä se neulaventtiili siellä ei sitten suljekaan bensan tuloa. Saa liikaa se siellä. No, ihme juttu, kun siinä oli myös toi tuo alipainesäätimen putki vähän murtunut. Se on ties kuinka kauan ollut. Siinä näkyy jälki sitten selvästi alhaalta, että se on joskus väännetty sitä, vääntynyt. Ja mä en ole siihen edes koskenut, että pari kertaa ottanut vaan ton alipaneletkun irti siitä, että se nyt ei siinä kyllä pääse murtua sitten millään. Ja se tosiaan se kaasutin oli irtikin. Mä ensin luulin, että sillä selvitään siitä, mutta ei se auttanut mitään. Mutta nyt tehdään siihen sitten täydellinen huolto ja putsaus on jo tehty, mutta nyt täytyy purkaa se vielä uudestaan. Jospa se sitten rupesi ainakin se toimi. Sitten on tietysti tuo virrejakaja vielä selvitettävä, mutta näillä nyt mennään sitten. No niin, kyllä nyt kelepaa ropata. Onnistuu varmaan paremmin. Joo, täytyy aloittaa tuolla kaasuttimen irrottamisella. Ja se on jo tuttua puuhaa, kun se kerran jo irrottanut. Sataa sitten vähän, mutta sinä kauhaa me kun sen kerran on tehnyt.
likaa on tässä siltikin, vaikka tää on... No. Kävin nyt sillä tavalla, että kun noin remotein kaasutin, tuntuu olevan, että noin kanavista tulee tätä roinaa niin paljon, niin ja niitä on vaikea putsata. Tietysti jollain rautalangalla tämmöisellä ropaamallahan ne puhdistuu, mutta ajateltiin vaimon kanssa kuitenkin hommata sitten tämä ultraäänipesuri saman tien. Ja käytiin hakemassa. Oli kahta kokoa, nyt sitten ajateltiin, että otetaan saman tien tai isompi malli. Ei heti lopu koko kesken. Niin päästään nyt sitten putsaa toi kaasutin oikein kunnolla ihan niitä kanavia myöden. Täytyy hakea vettä siihen ja niin laitetaan toi kaasuttimen kansi nyt ensin. Sanottiin, että vähintäänkin lämmintä vettä. Mutta mä tuon kaasuttimen kannen nyt ensin otin siitä ne kumiusat nyt pois ja kuitenkin. Ja, niin katsotaan sen ensin. Eli tällä hetkellä näyttää
tommoseelta kirkasta on. Siihen joku ytökkä jo ehti. Tuota noin. Mä pistän vielä siihen pesuainetta. Tuolla on nyt tämänhetkinen lämpötila on 34 astetta. Haluttu lämpötila on tällä näköjään 50. Ei ole päällä kuitenkaan vielä. Ja tuossa on nyt ajastuksella 5 minuuttia. Pistetään nyt sinne se puoli tuntia. Kolmikymmentä minuuttia. Pistetään se lämpökin nyt sinne, että se on se 50 astetta sitten. Rupeeko se nousee siitä? Kyllä se sieltä rupee. Tässä toi kamera nyt tuohon lähelle ja katsotaan, mitä siellä rupeaa tapahtumaan, kun laitetaan toi varsinainen pesu päälle tai ultraääni. No niin, 3 minuuttia jäljellä. Tehdään pieni tarkistus tässä vielä. Tuohan on nyt aika lämmintä toi vesi, että kyllähän tää täältä lika on lähtenyt. Tuossa vähän lueskelin, niin tää aikaa kannattaa käyttää. Et puoli tuntia vielä ei ole mitään. Voisin tuossa vaikka ollaan tuossa saunaan menossa, niin
Nyt kun tuo on lämmennytkin melkein siihen 50, niin 49 astetta, niin pistetään toista päin. Joo. Pistetään sinne nyt. Puoli tuntia lisää ja tuo lämpötila on olla tuossa 50. 80 asteeseen tämän saa maksimissaan. Ei nyt lähdetä sille tielle vielä. Pistetään päälle ja saa siinä nyt sitten puoli tuntia itsekseen. Touhuta, niin täytyy tulla sitten kattoon taas, mitä näyttää. No niin, tuossa on sitten vaihdoi vedenkin tuossa välillä. Näki vähän, että vieläkö sieltä irtoaa, eikä tästä nyt enää kyllä. Tämä alkaa olla niin puhdas jo, ettei, että siitä ei niin kuin veden värikään enää muuttunut. Että siellä varmaan ei ole enää semmoista, mikä irtoisi tällä konstilla enempää. Uusiahan näistä ei saa, mutta kyllä tää ton bensalla pesemisen näköjään kuitenkin vielä voittaa ihan kevyesti. Tässä on vielä tää kaasuläppä, minkä mä sitten huomenna laitan likoomaan. Ei enää viitti kello jo niin paljon, niin jatkan siitä sitten huomenna. Mutta onhan tuossa aikamoinen ero. Vielä kun muistaa sitten, miten tämä pitää kasatakin, niin hyvä on. No. Ihan pätevä laitehan tuo on.